Loistavaa. Konttini on saapunut. Täältä löytyy säkillinen siemeni, joita minä levitän ympäri galaria ja kasvatan erittäin kauniin ekosysteemin, jota eivät tule mitkään eläimet pilaamaan. Ei nuo mustekalat, eikä nuo piihkikruunut, eikä nuo jäiset kalikat, ei todellakaan. Tuu pilaamaan mun uutta aihettani. Levittää kasveja ympäri galaria. Tästä tulee kaunis paikka. Jonakin päivänä. Jonakin päivänä. Tervehdys kaikille, minä olen Blizzarska ja tervetuloa takaisin Pokemon Shield Mono Grass läpipelun pariin. Viime kerralla me voitettiin jääsali, tuo nice gym leaderi Melony onnistuttiin voittamaan, sitten me haastettiin vielä Hoppia. Toivottavasti nämä episodit ei ole liian pitkiä teille, mutta nyt me ollaan saavuttu tänne Spike Muthiin, mutta ovet on kiinni, nimittäin tää on tämmösen konttien sisälle rakennettu kaupunki, elikkä sinne pitäisi mennä ja sinne päästään tätä ruohikkopolkua pitkin, jonka meille Marnie tuossa näytti offscreenillä. Meiltä löytyy uusia Pokemonit, löytyy Kiroruori niminen Delmais ja Liitsi on nyt vihdoinkin saanut finaalevoluutionsa Tsariinaksi, joten me debytoidaan nämä debutantit tätä Marnieta vastaan, joka tuolta kohta meitä vastaan tulee. Delmais löytyi ekalla, kun mä astuin tälle rootelle 9, niin se oli hienoa, että se saatiin napattua. Steelworker Ability, eli se nostaa sen terästyyppi-iskujen tehoa. Sitä löytyy Shadow Claw, Heavy Slam, Liquidation ja Brick Break, eli tosi kova offensiivinen setti täällä meidän ankkurillamme. Saatiin sen mukaan tähän Let's Playen, siitä mä oon tyytyväinen. Tässä pelissä on nämä kaksi Grass-Pokemonia, mitä mä en ole vielä saanut hyppysiin, eli Trevenant ja Grass Rotom. Sitten on tietenkin vielä Shiftr ja Flapple, mut ne ei mua hätkäytä. Eli jotakin Grassboxuja tässä läpipelussa ei tule näkemään, mutta mä toivoisin, että mahdollisimman moni kuitenkin pääsis näkymään. Liitsi napattiin ihan Tsareenana luonnosta, löytyy Impish Nature, Queenly Majesty, eli First Priority ei pysty tätä vastaan käyttämään. Löytyy Dropkick, Lowkick, U-Turn sekä Teeter Dance löytyy täältä Tsareenalta. Very thick Liitsi meillä tässä näin. Sitten löytyy Kongos meidän starterimme, sitten löytyy Drumbeating, U-Turn, High Horse Power, Knockoffi, sama setti kuin ennen. Ludicololla on edelleen sama setti, mun pitää toi Brick Breakin päälle opettaa Ice Beam, mä ostin sen TR:llä tosta offscreenillä. Sitten löytyy Appletun, sillä on edelleen Appleton, Dragon Pulse, Lead Seed ja Recovery. Ja sitten meidän Leafionilla on Razor Leafi, Excissor, Digi oppinut Swords Dancein tässä Bitein päälle. Täällä tulee Leaf Blade kohtapuolen ton Razor Leafin päälle, eli Vahtera saa kohta hyvää offensiivista voimaa. Mut nyt mennään tonne ruohikon ohitse ja varotaan kaikkia kloppopuksia ja kaikkia muita Pokemona, jotka pystyy meitä uhittelemaan tässä samalla. Ja täältä löytyy Galmen Guard-spekkiä meille, mutta tossa olisi Marnie meitä varten. Minä synnyin täällä, joten tiedisin tien paikan tänne, eli tosta suoraan sentteriin, kiva. Mutta haluaisi päätä kaupunkiin, niin haluatko haastaa minua? Totta kai, siitähän on vähän aikaa. Ja sit tulee kannustusjoukot tuolta, nimittäin Spike Mut on myös tämän Team Yellin niin sanottu piilopaikka. Ja nyt on taistelun aika. Marnie pitkästä aikaa. Ja sillä on muistaakseni Grogunk edelleen. Mutta sieltä tulee Liepard ensimmäisenä, niin okei, eli ei ole starissa Grogunkia. Selvä homma. Voi olla, että kaikki peliäänet saattaa kuulua tähän mikrofoniin ihan pikkasen, koska olen aika lähellä tässä telkkaria, eli tässä on niin kuin metriväliä minun ja telkkarin välillä, eli tosi lähellä olen tällä hetkellä. Et mä en istu tuolla sohvalla, eli muutaman 10 senttimetrin päässä tuosta sohvasta olen tällä hetkellä, kun tässä on Shanky, minkä päällä nyt istun, mutta anyways, hän on voimistunut, hän on valmis meitä vastaan taistelemaan. Pistetään Brick Break ja kokeillaan sitä. Sieltä tulee Sucker Punch ja se tekee ihan kivasti damagea meihin. Nyt tulee jysäytys suoraan ankkurilta. Siellä on potentiaalia, Delmais vetää kritillä alas. Asia, hyvä aloitus. Tosi hyvä aloitus meiltä. Sitten sieltä tulee Scrafty. Itse asiassa toi Pokemon Company tuossa taimmin julkaisi tämmöisen pienen animaation, missä oli Scraggy ja Mimikyu. Se oli tosi hyvin tehty. Se oli Looney Tunes-animaatio tyylillä tehkaistettua.
dekaistu tämä animaatio. Otetaan toi Kongos sitä vastaan. Voidaan liitsiä käyttää kyllä myöhemmin, kyllä sillä tilaisuus löytyy. Ja sitten koska tää on Team Jellin mesta, niin tää seuraava gym leader on Dark-tyyppiä. Kyllä, Dark on vihdoinkin saanut kunnioitusta salijohtajan keskuudessa. Aiemmin ollut pelkästään Elite Fourissa. Nyt ensimmäinen Dark gym leaderi on meitä vastassa tänään tässä jaksossa. Ja katsotaan minkälainen heppu on kyseessä. Ja koska hän on ensimmäinen Dark gym leaderi, niin totta kai hän on sitten paras mahdollinen, niin sanotusti. Mut me vähän rumutellaan tässä tätä scraftia turpaan, ja se vetää sen alas. Vasta nyt sit niinku vetää alas, ettei sit voinut tehdä enemmän damagea ekalla lyönnillä, mutta toinen lyönti on aina se kovempi. Tulee toksikroukki, ja sitä vastaan meillä on ainoastaan vain muutamia vastauksia. High horsepower ja digiä löytyy. Oispas ollut se sen headbutti vielä tällä Lotus-kapalla, mutta ei sitten. Psychic Offense jäi nyt pois meiltä. Vähän digi. Vaahtera on nopeampi kuin ikään. Toxic Rock. Kaivaudutaan. Venosokki tulee, eli Special Toxic Rock. Se voi olla spesiaali. Mä tykkään Special Toxic Rockista ajatuksena, mutta en tiedä, onko se mitenkään kovin viisasta. Tulee Venosokki. Se on tosi siisti isku, nimi Venoshock. Ei ole hienompaa nimeä. Tehän taas digi, koska se saattaa, ei se hiilaakaan. Mutta ollaan varmoja, koska toi Exissoran nelinkertainen resistenssi ja kaksi kerran resistataan tosta Razor Leafia, se voi mennä hutiin, mutta tää digi hoitelee Toxicroakin. Ja niin sitten vielä yksi boksu, se pitäisi olla kaiken järjen logiikan mukaan toi Morpeko. Sieltä tulee Morpekoinen. Tuodaan liitsi sitä vastaan. On Marvin teme niin kova, kyllä. Harmi, että en ole saanut playoffia muuten. En olettanutkaan rivaliltani mitään muuta. Kyllä sinä saat minut ihan kiehumaan. Onnesta. Entä riled up? En mä osaa kääntää sitä. Mun pitää käyttää kiekkoilmaisuja. Tää tulee dropkick. Sieltä tulee torment, eli nyt kiusoitetaan meidän liitsiä. Kuningatar liitsiä ei tormentata yhtään, tulee dropkickin aamaan ja siltä laskee attakki, loistavaa. Sitten tulee hungry switch ja sen jälkeen me tehdään low kick. Potkaistaan sitä. Toivottavasti ei tule flinchia, sieltä tulee low kick, pyöräiletään kerran ja siitä lähtee hamsteri tai hamtaro lentää tonne taivaaseen ja se oli siinä. Vaahtera 48 tasolle, se oli siinä. Marni on kuvista. Mikä toi nyt oli? Ei, Pokemonit ei päässyt tekemään yhtään mitään. No, pääshän ne tekee. Mutta ei ne tehnyt mitään joo. Morpeko on ollut kiinnostunut sinusta hyvin pitkään, mutta kaikki tukevat minua täällä Spike Mutista. Nyt on, aion kerätä kaikki 8 merkkiä, sitten mä hoidan sut ja mä kostaan Champions Cupissa. Kyllä, siellä nähdään. Kohta Champions Cup lähestyy. Nyt ollaan saavuttu tänne Spike Mutiin, jonka musiikki on yksi mun suosikkiani tässä pelissä. Mun mielestä paras on Stoneside edelleen. Siis ainakin tässä vaiheessa en osaa sanoa Isle of Armorista ja tuosta Crown Tundrasta vielä mitään, mutta Isle of Armor tulee tässä aivan kohta tämän julkaisun, videon julkaisun jälkeen itse asiassa tulee ihan justiin toi Isle of Armor DLC. Ja minulle on varattu sille muutamia suunnitelmia. Toivottavasti ne käyvät toteen. Mä ajattelin muuten striimata mun ensimmäiset askeleeni Isle of Armorissa teillä. En siis vedä läpi, mutta siis pelaan sillä nyt tunnin verran. Käsitellään sitä uutta DLCtä pikkasen. Koska Dark Gymi, niin Kiroruori voi mun puolesta jäädä tänne, kun se on debutantti. Liitsi voi jäädä tänne, Kongos voi jäädä, mutta Lotus Kappa ja Appletune. Siis kaikki, jotka voittaa ton tyypityksen tuolla, niin ne vois mun puolesta tulla mukaan. Elikkä siis otetaan vaikka Arnold tänne, koska no, ei ne saa mitään kunnitusta koskaan. Kunnitusta siinä mielessä, että ne ei piekse ketään juurikaan. Sitten otetaan toi otetaan aloituskappa myöskin. Mennään Kiroroi, Liitsi, Kongos, Candyfloss, Piirakka ja Arnold. Otetaan nämä kaverit tonne salille. En nyt hiilata vielä toisen kerran, koska ne ei saattaa olla vähän
Siis mä oon näillä XP-karkeilla ruokkinut näitä boksuja, että mitään Wild Pokemon grindauksia mä en ole tuolla Wild-harjassa tehdä, kun se on pitkästyttävää touhua, niin XP-karkit auttaa tosi hyvin tässä levutuksessa. Onko meillä hiilausesineillä hirveitä tarpeita? Ei ole, eli kyllä me ei pärjätä. We can do this. Mä oon edelleenkin vähän surpuhupainen siitä, että tuolla Wildbloomilla ei ole vieläkään. Mitä sillä nyt ei ole. Silloin ei ole vielä kivaa siitä. Mut joo, tämä on meidän se gym challenge. Kukaan ei haasta salia. Minun täytyy nyt selvittää tää homma. I just happen to have too many of these, so I'll give you one got it. Mulla on liikaa näitä. Ota Piersin liikakortti. Ja Piers on tosiaankin tää gym leaderi täällä. Tervetuloa Spike Muttiin, kid! Toivottavasti oot valimman saliin. You're gonna take on the gym, and you better change your uniform. Okei. Okay. Siinä on Team Jelin insignia nimittäin. Niin kuten varmaan olla saattaa, niin tämä gym leaderi on Team Jelin johtaja. Itse kapteeni. Ja niin salihaasteemme on hakata Team Jelliläisiä tässä. Ja Team Jelin musiikki on aivan uskomaton. Jengi on ihan tyhmä, mutta tämä musiikki on ihan out of this world. Sanotusti. Ja ilomielin lähdetään tähän gymille, koska me ei olla tässä Let's Playssä kertaakaan kuullut Team Jelin kappaletta. Nyt te kuulette sen täydessä loistossa, se on erittäin hieno. Ja Team Jelin piilopaikassa hakataan näitä tyyppejä täällä, ja tähän se käytännössä se pahisjärjestön finaalikohtaaminen on siis käytännössä tässä. Eikä täällä siis ole tässä gymissä näitä virallisia gymitunnareita, mutta tässä on ainakin ainakin tässä soi tämä mikä on tämä varsinainen Victory Theme pelkästään. Tuolla on bikininaisia tuolla ikkunassa. Tämä on niin tämmöinen perus Backstreet-meininki. Tuolla on Oleanan kuva revitty kokonaan ja tuolla on Rosea ihaillaan. Rosea! Tykätään Roseista kaikki täällä. Ja täällä musiikki sitten tosiaankin vaihtuu sen mukaan, miten pidemmälle tässä etenet tuota salijohtajaa kohti, ja siitä mä tykkään. There's some kind of invisible wall, you can't get through no matter how you try. Okei. Okay. Eli Mr. Mime täällä kadulla meitä estelee vähän niinku tossa Detective Pikachu. Tästä tulee vähän Detective Pikachu ilmapiiri tästä kaupungista. Kiva touchi. Ainakin omasta mielestä, jos on tarkoitettu referenssi siihen. Sieltä tulee Tjevul. Tämä meidän varas gettu. Tuoda meidän Candy Floss, ilmainen löytö. Mä olisin varmaan nimeltään kukkalaadiksi tai pellavaiseksi tai joksikin, mutta Candy Floss toimii nyt tässä, kun in-game-nimi kerta, niin se toimii hyvin. Jevul putoaa tähän Moonblastiin. Tuli siinä. Kaikki lähestyvät leveliä. En pystynyt griittaamaan sinua properlisti. No ei nyt tarvinnutkaan. Ei teidän tarvi minua tervehtii, me ollaan nähty aikaisemminkin. Kaikki olette samannäköisiä, en mä voi tietää kuka on tullut haastaa ja kuka ei. Bari-bari. Miksi toi sanoo bari-bari, koska sen japanikin nimi on Barriered. Barjaatu. Ja Mr. Mime löytyy Galar-muodossa tässä alueessa, se liittyy Mr. Raimiksi. Jääpsaajat-tyypin Pokemon, tosi mun mielestä siistin näköinen, siis tykkään enemmän. I'm yelling for no reason! Huudatte ilman mitään syytä. Typerät jätkät, nyt käy huonosti. Let's shake it off with the barrel. Selvä homma. Selvä homma. Mun mielestä Galarin Mr. Mime on kyllä siistin näköinen. Mä en ymmärrä sitä vihaa Mr. Mimea kohta, sekin on ihan kivan näköinen. Mut kaikilla on eri omat mielipiteensä nämän alueen Pokemoneista. Aika lailla monet dissaa tän genen designeja, mutta täälläkin on ihan kivoja designeja, vaikka osa onkin vähän yksinkertaisempia tai lähtenyt ensimmäistä evoluutiosta huonompaan suuntaan. No Alola on parempi ainakin mun mielestä. Tulee Metal Soundi, ei tarvita sitä, koska Kirorori ei todellakaan ole spesiaal hyökkäjä. Hävisin! Jalkakipuni on tahannut ja tuplashokki! Älä hyppää ikkunasta sitten! Ja voltilla vielä. En mä tiedä, olisiko se nyt ollut mitään vaikuttaakseen, jos tekee voltin tuolta ikkunasta. Mut siis hyppäät niinku tohon noin kasaan. Täällä on vähän syöty burgereita huomaan selkeästi. Tässä välistä löytyy Max Revive.
mistä nimi Kiroruori, eli siis Delmais tarkoittaa siis japaniksi Dadarin, eli kirottu ruori, niin se Kirousruori, siitä sen nimi tulee. Ja Liitsi on Liitsimarjasta otettu tämä nimi. Tuodaan Arnoldi kärkeen. Acidia heittämään, pure acid, puhdasta happoa. Mitä happoa, en osaa sanoa. Näköjään ei anna mulle vaihtoehtoja. Piti vaan hetkeksi mennä. Sitten tullaan takaperivolteella kivaan. I practiced that back handspring so much even a pop star would be jealous of those moves. Very surprised? Oi, be surprised, you. While you're in utter shock, I'm gonna sneakily win this battle. En mä osais. En mä taivu. Ei pysty. Ei todellakaan pysty. Weavile. Ice. Dark tyyppiä. Paha vastus, mutta onko sittenkään? Mutta tulee vähän painetta kumminkin. Painetta. Se on hyvä. Noilla on sopiva ability, kantaa painetta. Sitten tulee Ice Shard Arnoldiin. Arnoldi imaisee sen hyvin, koska Arnold on bulki. Arnold on bulki. Vileplume on kestävää sorttia. Ja ei tapa. Ei se mitään. Ei se haittaa. Ei aina tarvii hommaa hoitaa. Mutta aina ne spämmii statusta aina liikkeiden jälkeen. Tämä on NPC-logiikka. Ensin tykitetään kova iskupäin ja sitten ladataan statuksella, että hämätään vähän. Ja sitten kolmannella lyödään taas turpaan. Ja silloin mä oon ehtinyt jo tämän boksun kukistamaan. Tässä käy näin. Asiaa. Piirakka 48:lle. Ei ole vieläkään löytynyt semmoista kunnollista settiä, että sillä opettaa. Häh? Oikeesti? Oot sä tosissas? Se on ohi niinku mitä? Kyllä. Se on ohi. Teidän hölöttelyt ja kaikki muu, kaikki skillit, ei ole turhia, mennään suoraan päin vaan. Ei mutkitella kikkojen kautta, vaan mennään suoraan ja turpaan. Näin se vaan menee. Ruohikko puskee läpi. Tää näidenkin kivien välistäkin kasvaa kasveja. Odottakaa vaan, kun mä pääsen kontin sisälle levittämään tänne. Taikasiemeniä tullut valtamerestä, oli muumireferens by the way. I didn't have enough time to get my disguise ready! Toisella ei oo vaate. Jätkällä on perustrikoot päälle. On toi nyt kunnon outfitti. Tämmönen... Gymtrainer Joshua. Se on niinku gymtrainer nyt tässä kohtaa sitten, että... Ei sit mitään, ei mitään. Trappion ja Liepar... Hoidetaan homma kotiin. Tehdään dropkikki tohon Rapioniin. Mä tiedän, että se on resistattu hitti, mutta siis sillä ainakin saadaan laskettu Rapionin attack. Se tulee Poison Fang just tämän takia. Ei tule Battle Poisonille, koska Poison Fangilla on kyky antaa toi toksikki. Toksikki Poisoni siis. Täältä tulee. Nyt kuunnellaan vähän pidemmälle tätä Team Yellin temeä, niin se on siistiä. Mutta jos Team Yelliläinen ei pysty pistämään liiviä ja kaikkea muita maskeja päin, niin sit se on pelkkä kymreinä. Liitsi, Kongos ja Candy Floss nousee tason ylemmäs. Loistavaa, hyvä porukka. Sitten meidän pitää ampua Moonblast ja sitten Low Kick. Kokeillaan sitä. Nyt tulee Venosokli, nyt vaaditaan taktiikkaa. Asia selvä. Mutta Liitsi kestää. Ei hätää. No worries. Loukikki tekee ihan kivasti damagea. Sitten Arnoli vetää Moonblastin ja se tiputtaa Rapionin. Loistavaa. Hyvää tiinityöskentelyä. Mitään tiitteränssiä mä en olisi halunnut tähän. Sitten olisi käynyt huonosti. Olisi ollut parempi, jos olisit vain hävinnyt meille. Hävisinkö minä Team Yelliläisenä vai gymtreenerinä? No kyllä sä nyt gymtreenerinä hävisit, kun titteli nimikin kertoi boksissa. Ihan sama, liideri on seuraava kummiskin. Minun täytyy Everybody already knew the true identity of Team Yell, right? That means if I won't get in trouble, we're not getting... En joudu ongelmiin, jos sen pukeudu virka-asuuni. Joo. Onks tää sit niinku juttu? Tää on se tekijä. Jahas. Shut your gob, nyt ne turva kiinne. Olen tosi pahoillani. Paljon Spyk Muthialaisi kertoi, että ne pisti koko kaupungin lukkoon mun takiani. Spyk Muth menee vaan huonompaan ja huonompaan suuntaan. Pierre sanoo vaan, älä huoli. Joten me päätettiin
pistää normi vaatteet päälle, ettei me jouduta probleemiin. Joo, ei mitään hätää, hei. Ei se nyt mikään tää auta. Mene voittamaan, tota noin, niin siellä se gym leaderi on. Nyt on musiikkikin kohdalla. Ai että. Kohta rupeatte kasveistani laulamaan nimittäin. Kohta on, tota noin, niin kohta Piers laulaa pelkästään kasveista upeita rockibiisejä. Se on nyt seuraava targettini tässä minun kasvien levittämisen vallankumouksessa. Ai hiivatti, nyt mun todelliset aikeeni tässä läpipelussa paljastuivat. Koko alue pitää kasvien valtaamaan. Niin tehdään sitä kauniimpi kuin Isle of Armor. Ja nytten musta tuntuu, että tällä lähdetään liikenteeseen tällä lineupilla. Tuonne vaan, ei mitään hätää. Mitäs täällä läppäriä tai koneella katsotaan? Minä katselen Pokemon Tradea. Mitä jos vaihtaisit Obstacoonin kantoonin Mr. Mimeen? Ei sitten, tuu sit takaisin ihan sama. Okei, eli täältä saa sitten ton kanton Mr. Mimeen, jos haluatte. Vaihtakaa se Obstacoonin, eli se sitten on Galarin linuinen kehitysmuotoon, joka löytyy tuolta Piersiltä. Siinä on Piers. Hän on Marnien isoveli. Ja siinä hän laulaa meille mykkäbiisiänsä. Ja hänellä on tuo mikkiständi osana hänen matsia, ja se on eeppistä. Kaikki hurraa siellä, tokselitkin on tuolla nelinkontein. Ja seis, nytten bileet seis, siellä on haastaja odottamassa. Sä oot viimeinkin täällä. Näettekös? Minä olen mikään ihmeellinen salijohtaja. Ihan sama siksi, että kukaan ei uskalla edes tulla tänne haastamaan minua. Mulla on hyvät korvat, joten mä kuulin ton koko homman, minkä takia tää kaupunki on pistetty lukkoon. Kun mä olin yksin, oli niin kuin minun sojeluni itkisi. Tää on aika simppeli Gym Stadiumi. Me ei voida dynamaxittää meidän Pokemonia, mutta toivottavasti nautit taistelusta. Elikkä tää on nyt gymmatsi, missä dynamaxitystä ei pysty harrastamaan. Ja koska Piers on tiimielin kapteeni, niin hänellä on myöskin sitten erikoinen tunnari, joten snotenkaan. Minä olen Spike Mutin salijohtaja Piers, Dark-tyyppien käyttäjä. Haluatko haastaa minut, jos vaikka tiedät, että häviäisit? Tämä laulu on sulle, hölmökouluttaja. Valmistaudu bilettämään Spike Mutista, on aika rokata. Ja pistää lauluja kasveista, kyllä. Valmistaudutaan. Ai että, Piersin teme. Let's go. It's the hype. Sieltä tulee Scrafti ensimmäisenä boksuna. Kana tulee. Arnold tulee startissa sitä vastaan. No niin kaikki, kannustakaa mun boksua. Scrafti intimidoi opponenttisi. Eli sieltä tulee intimideetti. On muuten hidden ability Scraftille. Muistaakseni. Sillä on Shetskin ja toi Moxie. Eli hidden ability on toi intimidate asia. Moonblast. Kummallista, että sillä on hidden ability Pokemon heti startissa. Ja se on siistiä tässä Piersin mätössä, että se kannustaa Pokemonia ja sanoo, että on niin Pokemon, niin tee joku juttu. Ja se on tosi siistiä, mitä Piers tekee tässä sen matsissa. Arvo 48. Sieltä tulee Malamar, eli Psychic Dark-tyypin Pokemon, ja sitä vastaan otetaan Liitsi. Se voi tehdä U-turnin, ja sitten me voidaan vaihtaa vaikka tuohon meidän starteriin. Se voi vetää Knockoffin siihen. Malamar tulee. Contrary on sen ability tässä. Malamar sekoittaa kaiken Contrary-abilityllään! Kyllä, eli se paljastaa kaikki kyvyt tässä kohtaa. Jos mä tiputan sen attackin, se nostaa sitä, eli dropkickia ei kannata tehdä tässä kohtaa. Tehdään U-turn, koska se on nelinkertaista superia. Ja se tiputtaa Malamarin sinne, noin, kritivahitillä. Jännää. Ounataan Piersiä oikein kunnolla, ei tää mikään kumman salimatsi, jos mä teen tällä tavalla. Mä en tiedä, mikä Pokemon sillä tulee seuraavaksi. Elikkä se on mulla mun call, eli tuolla on piirakka, sitä on nähty vielä. Ja sieltä tulee seuraavaksi Obstagooni. Elikkä Obstagooni on tämä Galarin linuinen kehitysmuoto. Normal Dark-tyyppi, ja sillä on Reckless ja Guts-abilityt. Hidden ability on Defiant.
Ja ainoa boksu, joka sillä pärjää, on Kiro Ruori, mutta otetaan, pidetään piirakka. Kääri, pidetään piirakka tässä. Sieltä tulee eppinen kissinä designilla perustuva Obstagoon. Aika kohdata seuraava jäsen. Ylpeä Garju Obstagoon. Sieltä tulee ylpeä Garju. Tehdään omenahappoa siihen. Se tekee obstraktin, se on blokkausisku. Jos mä teen siihen kontaktidamagea, niin toi Pokemon laskee mun defensejä. Eli sen takia mitään physical attackia tähän ei olisi kannattanut tuolle, eli nyt kannattaa spesiaali mennä. Täältä tulee paras liikkeeni. On paras hurrata minua tämän jälkeen. Throwchop! Piirakka on kauhistunut ilme, kun hänen kurkkuun pistetään kunnon choppi. Trautschoppi laskee, ei laske, vaan siis estää sua käyttämästä ääniiskuja 2 vuoroa. Ja tämän mä mokasin siinä yhdessä Vivimatsi-videossa, että mä en muistanut sitä. Täältä tulee toinen setti omenahappoa, mutta sieltä tulee taas obstraktia. On muuten eppinen, että me saamme kuulla sitä vähän pidempään, kun tässä meidän piirakkamme kärvistelee tuommoista obstakulia vastaan, joka haluaisi syödä tämän piirakan, kun se on niin hyvän näköinen. Kuka nyt ei halua? Nyt sieltä tulee omenahapot siellä suoraan sydämestä ja sieltä tulee special defense droppi. Tehdään tässä vaiheessa recover, jos se tekee obstraktin. Ja se tekee obstraktin. Joka toinen obstrakt, joka toinen on hyökkäys. Tehdään recover. Me saadaan Snarl TM tästä palkinnoksi sitten, eli sieltä löytyy myöskin se. Tehdään Dragon Pulse. Sieltä tulee taas Trollchoppi. Se vaan nyt haluaa pistää äänihuulet täältä piirakalta kokonaan rikki, mutta sieltä tulee Dragon Pulse ja Obstagooni putoo piirakan käsissä. Loistavaa. Ei tarvita offensiivisia monstereita sitä hakkaamaan. Hyvä piirakka, ja ysille, loistavaa. Sieltä tulee Skuntank viimeisenä Pokemonina ja tuodaan tähän taas tämän Kiroruori. Debutantti. Ja nyt päästään debutantit päästetään kentällä. Kiroruori vetää Heavy Slamin siihen, se riittää. En tee enkoreja, ymmärrätkö? En iskuja, en liikkeitä, enkä Pokemoneja! En tee enkoreita, alright. No niin. Kaikki haisemaan, mutta ihan samas, kun tän käytä sakerpantsia toksikkiasi. Meinaatkos käyttää? Sieltä tulee sakerpants. Tekee kivasti damagea jälleen kerran. Siitä me saadaan. Tää tulee heavy slam ja ankkuri pamauttaa melkein loppuun ton heltit, mutta ei sitten kummiskaan. Vaihdetaan pois. Kivaruori epäonnistui Steelworker abilityllä tappamaan tuota. Mutta ei se haittaa, ei se haittaa. Yksi Pokemon tuodaan tuohon. Sieltä tulee Toxic. Se on kiva, kun ton hiukset aukeaa silleen, että sieltä tulee Toxic, mikä tuu suusta. Toxic ei ole enää TM, se on vähän surkeeta, että näissä peleissä ei pysty opettamaan Toxicia enää kenellekään. Eli vaan harvat saa Toxicin ja priidaamisen kautta. High Horse Power, pistetään se lopettamaan tämän haisunäätä. Tää kaupunki haisee sun takia! Bam! Siitä tippuu ja vieras on kukistettu, mutta ei ilman aftermath, eli viimeistä pierua. Ilman viimeistä pierua ei voida matsia päättää. Se oli siinä. Vieras on kaadettu. Asiaa. Ja sitten mikkiä vasten kaadutaan. Mä ja mun tiimi yritettiin parhaamme. Tavataan seuraavassa matsissa joskus toista. Asiaa. Dramaattisesti polvistuu mikrofonia pitkin alasvalueen. Olen iloinen, että saimme taistella. Näyttäisi, että Pokemonit tunsivat täysin samoin. Joten eiköhän käpelä sen on merkiksi, että oli hyvä matsi. Aloitetaan Gympätkä. Tässä Dark Badkesi. Ole hyvä. Ja tämä jätkähän ei siis tullut tuonne areenalle esittäytymään. Ehkä ilman syystä, ettei hän herätä huomiota tiimielistä. Nyt kaikki itkee, meidän pomo hävis, mitä me nyt tehdään? Level 55 Pokemonia saa napata, ja tässä on uniformi. Mä olen aikaistaan miettinyt näiden myymistä mun konserteissa. Dark uniformu meille. Kiitos, että olit eka Dark Gymleader ja erittäin oma peren, kiitos. Mun pikkusisko haastaa mut seuraavaksi luulisin. Se oli aika söpö, hei. Joten sä kattelit, sisko, et sä opi mitään multa, jos mä häviin. Minä katselin sinun matsiasi, veli, ja siitä minä opinkin. Ai niinkö, se muistuukin mieleen, Marni.
olisi vähän asiaa sulle. Mä haluan, että sä perit tän gymleaderin roolin täällä Spikemuthissa. Mä tiedän, mutta sä aiot lopettaa Champion Cupin jälkeen. Musta tuntuu, että susta on tullut paras gymleaderi ja vaikka et dynamaxitäkään Pokemonia, mä rakastan sua ja vastaus on silti ei. Tarkoitan, kun minusta tulee champion, ei musta voi tulla gymleaderiä. No hyvä pointti tossakin. Sitä paitsi sun isoveli näkee sinut taitos championina. Hei Arska, kiitos, että taistelit mahtavilla Pokemonilla se minun veljeni vastaan, niin hieno matsi. Minun vuoren seuraavaksi, joten siirryppä sivuun siitä. Okei, sisko ja veli tappelee nyt tuolla ja meikäläinen saa tästä palkinnoksi 85 Snarlin, joka laskee Special Attackia. This yell, koska se on huutoisku, niin se laskee sitä. Hei, nyt on joku hätä tuolla, nimittäin Routella ysillä on nyt vähän actionia, siellä on vähän pamahtanut. Have a look around at Spike, but to see what it has to offer. Kaboom! Ja Leon on tullut paikalle. Mikäs hätänä täällä nyt on? Kiitos, että tulit paikalle, mutta minä hoidan tämän. Mikä ikinä sitten tuota melua tekee, minä menen hoitamaan sen. Pidä vaan silmät tarkkana suoraan salihaastetta ja vielä yksi bätke jäljellä ja se olisi Dragon salijohtaja Raihanilta. Hän on aika hyvä kouluttaa minun rivalini. Sitten taas anteeksi, että minulla ei ole aikaa jutella, mutta nyt on hetki, ei ole hukattavana. Koska voittamaton champion menee hoitamaan asioita pitämään kaikki turvassa. Kaboom. Mees nyt, äläkä hölötä siinä. Jossain räjähtää ja kunnolla. Se tuli sieltä tunnelista. On championin aika! Ja hänestä ei kuultu enää sen jälkeen. Tuolla on taas Delmais. Se on tosi harvinainen boksu tällä routalle. Se kannattaa äkkiä hakea tuolta, jos ei. Mulla oli ainakin vaikeuksia löytää se, mutta tässä läpipelussa se tuli ekalla, mikä oli hieno juttu. Ensi jaksossa on Dragon Gymi. Lohkarisali. Sinne pitäisi mennä seuraavassa episodissa. Mä en usko, että mä sen lohikärmässalin jälkeen tuun tekemään mitään, koska sen jälkeen siirrytään loppupeleihin jaksossa 10. Mutta mä en ole ihan vielä varma, mitä mä tuun 9 jaksossa tekemään Gymleaderin voittamisen lisäksi. Voi olla, että se on vaan pelkästään Gymleader eikä mitään muuta. Koska mä oon tullut tässä hetki sitten mietittyäni niin taka-ajatuksiin, että onko järkeä 9 jaksossa sisällyttää semifinaaleita Champions Cupissa. Mutta Champions Cup on lopuväppipelujuttu ja jakso 9 mennään haastaa Dragon Gymleaderi. Kiitos teille kaikille tämän episodin katsomisesta ja seuraavan jakson teemana siis voittaa viimeinen gymi ansaita viimeinen pätke. Ja se viimeinen gymleader tulee olemaankin aika erikoinen taistelu, nimittäin se on Double Battle-formaatissa. Ja Grass-Pokemonit tykkää Dobleista. Niillä on hyvä synergia. Niillä on hyvä synergia. Katsotaan, minkälaisen Doble-tiimin mä sinne tuon. Joten nähdään ensi kerralla seuraavassa episodissa, ja se on mun puolesta Jens.